Moikka! Mun nimi on Erkkilän Oskari ja me ollaan tällä hetkellä Vaasan Vaskiluodossa. Ja tää on se paikka, missä Rantarako on järjestetty Vaasassa ensimmäisen kerran vuonna 1995. Ja se on sama vuosi, kun tää ruotsalainen insinöörityön taidonnäyte on tilattu tehtaalta ja viety sitten sen jälkeen muuttoautoksi Venäjälle, jossa se oli noin 6 vuotta. Ja sen jälkeen se on sitten tuotu sieltä muuttoautona tosiaan Suomeen ja ollut sitten pidemmän aikaa sen jälkeen samalla omistajalla. Ja tää on nyt tullut meille sitten tuohon Vaasan toimipisteelle vaihdossa, että lähdetäänkö tutustumaan vähän tarkemmin tähän tosi hienoon tuotteeseen. Tämä kyseinen yksilö on ajettu maan 234 000 kilometriä ja tähän on huoltodokumentteja olemassa sitten tietenkin ja kunto on päältä ja sisältä niin kuin tosi upea, että autolla kumminkin ikää 28 vuotta, 27 vuotta ja ei tää kaukana ole, tai saa niin kuin ihan tämmöisenä sitten muutaman vuoden päästä museorekisteriinkin. Se, mikä mua itseä lämmittää tässä autossa tosi paljon, on semmoinen seikka, että mun faija on vanha autokauppias ja se teki aikoinaan just näillä 850 Volvoilla tosi paljon kauppaa. Ja mä oon istunut kyllä tämmöisen takapenkillä, voi sanoa 100 000 kilometriä. Ja kyllähän se vähän lämmittää mieltä, kun nyt sitten meillä on tämmöinen hieno yksilö myynnissä, millä pääsee itsekin vähän ajelemaan. Että aina pikkupoikana tuolla isän selän takana katteli, että vitsi kun olisi siisti päästä kanssa itsekin ajamaan. Ja nythän meillä on tässä sitten tämmöinen, niin lähdetään testaamaan tien päällä. Näin kun lähdettiin maantielle, niin tosiaan iästä huolimatta niin tämä auto tuntuu tosi tykyltä ja tässä ei ole semmoisia ylimääräisiä ääniä missään, että huomaa kyllä, että tätä on varmasti pidetty hyvässä kunnossa niin ulkoisesti kuin teknisestikin sitten ja ei tää niinku ajo-ominaisuuksiltaan tää häpeä yhtään mun mielestä ns niinku nykypäivän autoille, että kyyti on hiljainen ja tosi tasainen ja sulava, että ei mua närästä yhtään lähteä tällä vaikka käymään sitten vaikkapa pääkaupunkiseudulta tai Pohjanmaalta ihan vaikka päiväseltään niinku silloin aikoinaan usein tuli tuolla takapenkillä vietettyä, kun näillä mentiin pitkin Suomeen perheen kanssa. Tän tosi hienon Retro Volvon ja 4000 muuta autoa sä löydät osoitteesta www.rinta-jouppi.com. Ja tosiaan tervetuloa tutustumaan tähän hienoon autoon paikan päälle tänne Vaasaan, että mielellään sitten tehdään tarjousta ja kauppoja tästä. Tervetuloa! Koko kansan autokauppa. Rintajouppi.com